Moi, mä oon Vairaboy ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tänään me avataan tällainen boksi, kun näitä Paninin FIFA-kortteja, näitä on nyt tullut 10 vuotta putkeen, niin me avataan yksi tällainen boksi. Niin, nyt lähtee. Okei. Täällä on yksi paketti, toinen paketti, kolmas paketti ja neljäs paketti. Ja sitten on vielä tällaiset limited edition kortit. Ekana on tällainen. Katsotaan mitä sieltä tulee. Seuraava nähdään. Okei. Noah Pallas, suomalainen. Ja. Sitten meillä on Sean Neves. Ja mä oon kerännyt näitä jo vähän, eli mulla on näitä jo suht paljon. Joo. Ja tässä on vielä kerran tää laatikko. Joo. Sitten aletaan availemaan päkkejä. Aloitetaan tästä. Ekana meillä on Adam Traore. Sitten tulee joku Cancel Mbamba. Okei. Cody Gakpo. Mä en tiedä mikä tämmönen korttityyli on, mut nice. Mun pitää laittaa nää mun toiset kortit. Noin. Sitten. Oh moi! Golden Baller Philip Foden. Okei, kuunnelkaa. Golden Ballerit on tänä vuonna ihan sairaan harvinaisia. Mä oon päkännyt näitä nyt 3. Mä oon päkännyt 2 Haalandia ja nyt Philip Foden. Mulla on aikamoinen tuuri näissä. Sitten seuraavana meillä on tämmönen FIFA-kortti tai tällainen Euro MM-kisakortti. Mikä ikinä onkaan, tää on joku Mohamed Abel tai joku. Sitten Paulo Dias, tämmönen fans, taas lukee fans favorite. Joo, siinä oli eka päkki. Sitten toinen päkki. Toi eka päkki oli kyllä ihan hullu. Ja sitten toinen päkki. Me aloitellaan Nordican Giantilla. Eli tää on niinku tällainen kortti, mistä tässä nyt varmaan näkyy nuo jalat, mutta aika huonosti. Niin tässä pitää kerää jalat, vartalo ja pää. Okei. Sitten seuraavana. Hetkinen, otetaan väärinpäin. Kenny Yildiz. Toi Rising Star eli nouseva tähti. Seuraavana meillä on Titan Maidon. Tää mut valitettavasti löytyy, mutta se ei onneksi haittaa. Sitten tulee Alfonso Davies, tääkin mun löytyy. Tulee Rodri, yksi maailman parhaimmista keskikenttistä tai CDMistä. Jossa joku tämmönen Santiago Simons. Täällä oli pari duplikeittia, mutta ei se haittaa. Sitten meillä on vielä 2 pakettia. Ja aloitetaan vaikka tällä. Tai jatketaan, siis ei aloiteta, mutta jatketaan. Ei vitsi, tää on tiukka. Jos se oli tiukka, niin onko hyviä pelaajia? Voi olla hyvinkin mahdollista, mutta en usko. Eka meillä on joku Samu, joku. Sitten meillä on yksi mun lempipelaajista, Frimpong. Ja alla näyttää olevan jotain tosi hyvää. Legend. David Beckham. Ja tossa se ei vaan näe kauhean hyvin, mutta tossa on kuitenkin, tai mä en tiedä näkyykö se hyvin, mutta tossa on David Beckham. Sitten tämmönen Samuel tällainen. Tää mun löytyy. Fans favorite Kylian Mbappe ja hetkinen. Sorry. Tämmönen Gustil, tääkin mun löytyy. Sitten ei muuta kuin viimeinen päkki. Toivottavasti tulee jotain hyvää. Toivotaan.
Katsellaan Arthur Gabriel. Sitten Dunchild Dumfries. Sitten tommonen David Neres. Titanic. Harry Kane, tää mun löytyy valitettavasti. David Calabria, mä en tiedä puuttuuks multa vai ei. Ja sit Julian Dimper. Ihan kivat tällaiset päkit. Ja joo, enää mä voin näyttää, tai ei mitään. Ja tässä oli vielä nämä mun limited time edition kortit. Juu. Ja siis mulla on tällainen. Se on semmonen, tossa lukee Invisible. Se on aika harvinainen, mutta sitä ei ole vielä saatu. Ja nähdään taas sit seuraavassa videossa. Mun nimi oli tosiaan Barboy. Ja jos teille tämmöistä hyvää videoa, laittakaa tykkäystä ja muistakaa tilata kanavaa. Moikka!